eli kerjäläisooppera, seuraava musiikkiesitys ja Kai Hyttisen roolihahmo tässä esityksessä, jonka hän tekee How Many Sisters -yhtyeen kanssa, on sama, mikä on myöskin Turun esityksessä, eli Puukko Mäki. Minne sinä menet, sinne myös minä tahdon. Ja menen minne vain. Kun olet kanssani, ei häissämme lausuttu aamenta, huumanneet ruusut reituoksullaan, ja tiedän mä en kenenkä kukua. Nyt päälläni kantaan mä saan. Tuo puolo, nuo veiset on haaveensa. Voin ne pitää tai suussa hain on tappohampaat, niitä piiloon ei se saa. Puukko Mäki, puukon aina, taitavasti piilottaa. Sunnuntaisen taivaan alla miehen ruumis retkottaa. Rantakadun kulman taakse Puukko Mäki Thank you.
Kai Hyttinen, How Many Sisters?